Hei, mä oon Monika Fagerholm. Mä oon kirjoittanut tämmöisen romaanin, jonka nimi on Eristystila, kapinoivia naisia. Vakava ja hauska, väkivaltainen ja viaton. Mä olin junassa, mä olin hiljaisella osastolla. Se oli tekstiviesi, joku kirjoitti mulle, onneksi olkoon, kuulin hienon uutisen. Minä olin aivan, että mitä 2 ideaa. Rupesin miettimään sitä aikaa, missä elelin noin 5 vuotta sitten. Kaikki on hajoamassa, kaikki tuntuu niin kuin maailmanlaajuisesti, että niin kuin pohja hajoaa. Ja sitten simppeli kysymys, miten me ollaan päädytty tähän. Toinen juttu oli se, että mä halusin kirjoittaa ihmisestä, josta tulee kirjailija, ja joka sitten kirjailee vuosien aikana. Ja tämä on se alku. No, kirjan teema on ilmeisesti aikuistumisen elämän alku, mutta myös hyvin paljon sitä, että nuoren ihmisen ensimmäinen kosketus maailmaan ja kun hän aloittaa elämän kirjoittamisen kautta, mutta myös elämän.